Kalle! Kalle! Voittaa! Eikö Ei, mitä tuolla? Köpellä luovuta! Hyvä Köpi, nyt Köpi vähän peliä. Köpi yritä ees! Oi, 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 oi. Ai, ai, ai. Vittu minä valun. Mikä backyard wrestling? Saatana mä valun. Kuulet sä? Nyt mun perse näkyy. Ihan sama, mut kun mä tipun tästä. Me rappusella hetkeksi. Ota. Kalle, nyt sä oot solmussa. Ei vittu. Oi vittu! Nyt loppuu. Ai saatana. Ai saatana. Elät sä vielä? Köpi, oot sä kunnossa? Köpi. Tarvitsetteko henki? Ei. Ei sattu. Oi vittu, sä oot Köpi äijä.